aamuihin. Finnair. Uusi virallinen PlayStation-lehti on ilmestynyt. Lue pelimaailman viimeisimmät uutiset. Mukana myös ainutlaatuinen CD, jossa monta pelattavaa demopeliä. Hae omasi lehtipisteestä. Yksi Telia GSM Dual, se kolmas valtakunnallinen kaksitaajuusliittymä. Teliassa on selkeä ja edullinen hinnoittelu. Kysy lisää. Toimii paitsi täällä kalustetalon kupessa, niin myös hienosti maailmalla. Nokkela kaupunkilainen valitsee Telia Cityn. Tiesitkö, että Telian City-liittymällä tekstiviestit maksavat vain 49 penniä? Kysy lisää Telian liittymistä. Käytössäsi on 5 palvelevaa expert-myymälää. Tervetuloa! You tweak? They took my underpants again! Soon they'll want my blood! Blood! Blood!